Joo, rupes sataamaan vähän kovemmin. Voipi olla tänä iltana sitten olla vaan. Tuossa minä rupesin jo kaiutin johtoja vetämään tän tuolta yllältä tuonne näin. Niin tuota yksi johto on veetty, niin toinen perille. Mut hei, katsotaanpas. Laitan minun kaappaja vähän. Siellä on minun vesikanisterit. Siinä on 10 litra kanisteri niinku pesuvettä. Ja tuossa on 5 litra juomavesikanisteri hanalla. Sitten on näköjään pesuainetta ja astianpesuainetta. Mulla on aina sitten vati mukana, kauha. Että jos olisin vaikka leiritä alueella, niin ottaa tiskit tuohon vattiin ja anna keittiin pesemään. Noin, entäs tiellä? Tässä on tosiaan mikro. Just passeli reikä. Tai sanotaan näin, että mikro sattuu olemaan just niinku oikeastaan tämän mukaan tehty. Täällä on tämmönen kumimatto, estää sen, että ei pääse liukumaan. Tää ei oo mitenkään kiinni täällä. Että se on vaan omalla painollaan tuossa, että tän kahtoo, pitäisikö siihen hihnakiinnitys laittoo, että jos sattuu joku tilanne, niin olisahan se hyvä olla kiinni. Siellä on paistinpannu, pari kattilaa, kahvipannu. Tuolla on jotain, en tiedä mitään siellä. Siellä on näköjään termari, sitten vähän syömistä, limpparia ja sammutin on tässä näköjään. Ja tässä on normaalit petolaatikot. Tässä on tämmönen lukitus. Se ei lähde näin auki. Eli tärinästä ei nää voi aueta, vaan nää pitää nostaa ylöspäin, jonka jälkeen vasta lähtevät. Siellä on kaiken näköistä. Joo, ja kaksiliekkinen. Tuo liesisysteemi riittää meikäläiselle oikein hyvin. Oho, sieltä tuli pakaster pusseja näköjään alas. Tää nyt on vähän tämmönen rajuvarasto. Täällä nyt on kaiken näköistä. Tämmötti. Näin. Nyt totta kai tiskikaappi pitää olla. Ei oo saksalaisissa vaunuissa uusissa tämmösiä hienoja juttuja. Tää keittiö on kyllä mahtava minusta. Ja sitten tosiaan kun sijoitetaan tänne, tää on 80 litra ymmärtääkseen, niin saa niin hyvän tason tuohon kyllä laitettua. Joo, telekkarikanavia on tässä yrittänyt. Ei yhtään mitään löydy. Eräs epäilys, että onkohan tuo antennin johto tuonne katolle, niin ihan toimiikohan se. Mutta toisaalta Powerparkissa näkyy kaikki kanavat hyvin, samoin omassa pihassa. Et Raatteen tiellä en saanut, mutta siinä oli ihan hyvä selitys, koska siellä kentät on niin perkeleen huonot. En ole vielä saanut. Minä aina pikkasen, nyt on antenni yllällä, ja sitten pikkasen pyöräytän joka kerta ja haen uudestaan niin kuin kanavat. Ja sitten taas, jos ei löydy, niin pikkasen nitkauta, että kun mä en tiedä, mistä suunnasta tulee signaali, niin pitää kokkeilla. Silloisesti. No näissähän ei ole mitään ihmeellistä, nämä on vaan rojuo täynnä. Just on ihan hyvä, että on eri kokoisia näitä, että on niinku näitä pieniä ja sitten on näitä isompiakin. Ja sitten tämä materiaali, tämmönen vaalea, niin heille katti hyvän näkö. Kyllähän tämä silloin 91 tämä valmistui, niin periaatteessa oli vähän aikansa eellä, että mitä mä oon 90-luvun vaunuja nähnyt, niin aika tummia sisustuksia niissä on. Ja tässä on tosiaan tämmönen vaalea. Ja sitten kiitos vaan aikaisemmille omistajille, että miten siististi on pujetty, että ei oo kolhuja. Ja sitten tuo on pikkusen vinossa tuossa, mutta niinku, että nämäkin toimii. Että ei ole niinku vääntynyt seinätkään sillesti. Samoin tiellä. Toimii. Hyvin.
Tuossa on muuten tuota verho. Saapi sitten, jos niinku haluu yksityisyyttä. Että. Eli tää punkkahomma nyt siis on sillä lailla, että tässä ei ole mitään niinku asennustöitä oikeastaan tehty. Nää on ihan omia. Tuo levy on minun levy kylläkin, mutta muuten tää on niinku ihan siis tehas tehtaan jäljiltä tää vuodesysteemi. Et sitten jos mä tästä luovun joskus, kun varmaan luovun ja vähän nuorempaa vaunua, niin mä laitan tähän sen pöytäryhmän ja mulla on kaikki, ne on ehjät kaikki nämä patjattiin sitten, niin on sitten niinku alkuperässä kunnossa. Jeps. Joo, semmonen hommahan mulla oli, että lähdin alkuperäisiin valloihin, niin pitää ruveta ledilamput hommaamaan. Että. Nää on niitä katellukkiä, mutta vähän vaikeeta ollut löytää. Mut voihan sinne tuonne laittoi jonkun vähän viritelmän hommelinkin. Noniin, tämmöttiin. Tämä ilta vietetäänkin vaunussa, kun sattaa vettä.